No niin, oikein hyvää. Melkein vuoden viimeistä päivää. Lähdetään Lunan kanssa vähän valmistelemaan tulevaa pakkastani. Ottamaan vastaan. Eli lähdetään tuonne puuntakokentälle pikkusen putselemaan pinonpäällyspeltiä, kun ne meno varmaatto. Ja haetaan pikkusen keloja tuolta metästä. Mistä tehdään sitten polttopuita, koska puut on loppu. Kyllä. Tuolla on pikkusen lunta katolla, niin tuolla alkaa olemaan hengenvaarallinen, niin kun tulee alas mennä. Se on vaan tuolla takapinon keskiosasta kiinni tuo pelti, ettei romaa alas. Niin pitää tuo putsata, tuo katto poikki ja laittaa siihen oikea pönkä. Tuon verran on, ei joku neljännes tuosta pinosta jäljellä ennen. Vaan kovin on. Kaunista. Kaunista on tällä hetkellä 13 astetta pakkasta. Hei, Luna! Luna, elä lähde ketun perään. Tule vaan takaisin tän. Luna, vierelle. Vierelle. Ei kun kahtella vaan. Hyvä, mutta ruvetaan myö tuohon hommaan. Hoidetaan tuo nyt ainakin poikkeja. Sitten täytellään vähän keloilla tuota pinoja, niin voidaan vaikka sekapuuta poltella.
lähden vaan siitä. No niin, nyt se ei ole enää niin vaarallinen. Hyvä. No niin, nyt kun sattu ensimmäinen hengästys pieleen, niin lähdetään seuraavaa hommaa tekemään. Eli otetaan tää miu puunkalutusvehe tästä, missä ohkani tämmönen pakkasnaru, ja lähdetään hakemaan niitä pöllejä tuolta metästä. Tulee halunaan siekin mukka. Tässä on traktorilla nyt tehty tähän kenttään, lumet siirretty tänne taakse, niin ainoa tenkkapuu tuli tuohon kohtaan, mistä mennään tuonne pölökylle, niin lunaa tuli mukka, hyppen vaan siitä. Niin tähän asti pitää kanton. Mitä sun on luna? Sano! Menee vaan. Hyvä. Mennään myö kahtomaan. Tässä on aika helvetisti lunta. Tekis melkein lapiolla tehdä tähän kaksi kävelyreitiä. Hieno. Ei sun tarvi lunaa sukeltoa sinne. Mene vaan. Lunaa mennä vielä hyvin neliveellä. Joo, eli mullahan tässä on... Tässä vielä on puuta. Hyvä mänty on tuolta. Tästä jatkuu ja männöi tuonne asti. Tästä saa kuule monet puut. Tuulemaan käypi. Se tuulikin tuntuu pahalta tälleen, kun 13 astetta pakkasta. Katsotaanhan mihin asti me kärkisin pätki näitä puita. Ai ai. Yi, saatana tuli lunnaiska. No tuossa on ainakin yksi valmispölli. Toinen. Kolmas. Neljäs. Viies.
Onhan näitä. 6. Kuuenteen piätty. Eli tuosta nuo 6 pölli, kun viepi tuonne kentälle ja pistää pilikkeeksi, niin kyllä siitä tämä ensimmäinen pakkasjakso piästää ohi. Aloitetaan sillä. Joo, kun olisi edes kunnon ahkio, tai edes pikkunen ahkio, niin saisi enemmän kuin yhden puun kerralla. Kyllä tämä on melkoista touhu. Tuli tänne. Joo. Tämä toistuttaa nyt tämä 6 kertoa. 6 kertoa näin aluksi, niin sitten tuota päästään pilikkomaan puita. Hyvä. Leikit tähän lunan kanssa välillä. Hommia. Jatketaan töitä, hyvä tyttö. Kelit ei kun komeena. Pilvet pikkuhiljaa hajoo vaan, niin se tietää sitä kovua pakkasta. Joo, kun minä nämä puut pilikon, niin ennen kuin tullaan ne kovat pakkaset, niin minä kävin Piltevassa hakemassa tämmösiä euro 50 maksoi nämä ostoskassit. Nämä on kestäviä muovia, erittäin edullisia. Näihin mahtuu tuo 50 senttiset puut sisään, niin näillä voi helposti tuua sitten nuo puut. Puut sisälle jo monta päivää ennen lämpimää ja kuivammaa. Kun tuo takimmaisen pinoon takareuna, niin siihen viistosade pieksi koko syksyn märkeä, niin no toiset piät puista, niin ne on vähän vielä kosteita, niin semmoista. Kokeillaan pilikkoon vielä muutama.
kyllä se voima eessä antautuu. Tullaan hydraulikoneetta ikävä. Hui, miten tervas haissa. Nää ne pallaa lämpimässä. Valtava oksa on tuossa. Perkele kuranteeseen kosko. Tänne aloittaa tuota oksettomasta piasta. Näin myö Lunan kanssa jatkettaa hommia. Luna, tulet sä tänne vielä sanomaan terve. Luna, vierelle! Melkein totteli. Luna, vierelle! Ei, Lunalla on joku muu juttu nyt päällä. Mutta ei siinä mitään. Eli palataan tämmöisillä asioilla taas eteenpäin. Ja pysyköhän työkin pakkasessa lämpimänä, niin lähdetään tällä ensi vuoteen. Morjens!